there's right and wrong. I should have known. Jaha, ja hyvää iltaa. Arvostelussa oli semmonen bändi kuin Jimbo's Karrake. Ja tää Jimbo's Karrake on kotimainen. Ja hard rockiahan tämä on. Mutta tässä on sitten kuitenkin hard rock, niin tässä on kenenkähän biisi se on? Onko se Linnolle Richards vai kenenkä biisi? Coverin ovat tehnyt biisistä Hello. Jokainen tietää sen ajattoman biisin. Hello. No joka tapauksessa sinne päin. Jimbo's Karrake on tämä bändi ja sanoisinko, että tosi loistavan kuulone. Tämmönen, jos sanotaan auto, niin kuin minä nyt itse autolla ajan tässä, niin Jimbo's Karrake. Ja tässä on näitä biisiä, näitä on 8 kappaletta. Ensimmäinen biisi on Living the Hard Way. Toinen biisi on Nowhere the Stranger. Kolmas Dancing with the Devil, joka on helvetin hyvä. Dreamer on ihan saatanan hyvä myös. Ei ole Ozzy Osbournein Dreamer. Wings. Sitten Stranger. Sitten Hello. Ja viimeinen biisi Echoes. Niin tää Jimbo's Karrake. Niin tää on tosi loistavaa hard rockia kotimaasta. Kaikki soittajat onnistuu, laulaja onnistuu, miten lähestulkoon täydellisesti. Oikein hyvää musiikkia. Ainakin tälleen kun autolla ajaa. Mukavasti. Minäpä voin tässä pienen maistia se, vaikka minä en saisi kyllä. Mut kuunnellaan tosta tommonen biisi, pikkupätkä. Tämmöstä niinku, varmaan jokainen sopi käsityksen tästä. No joka tapauksessa tämmönen melodellinen hard rocki. Jopa voisi olla AOR, mutta siis loppupeleissään tämä Jimbo's Karrake on ihan kuunneltavaa kamaa. Sattui itellä tossa, mulla on autossa kolme tikkua, sit mulla on puhelimessa on eniten, mulla on se puhelimessa se lista, josta minä aina yleensä nämä arvostelut teen, eli kuuntelen kuulokkeella ja sitten kun kuunnellut, niin arvostelen. Niin tällä kertaa niin se sillä tavalla on, että sattui tuosta tikulta tulemaan Jimbo's Karrake ja ajattelin sitten, että no minäpä teen tuosta nyt sen seuraavan arvostelun ja arvostelen sen ja suomalaiseksi rockibändiksi erittäin miellyttävää musiikkia. Pituuskallevyöllä ei ole hirveä, mutta just tämmösenä, jossa on tämmönen bilistely. Nämä ikäiset miehet ei enää niin kuin minäkään, niin ei bilistele, mutta se tämmönen gruisin musiikkina, niin erittäin hyvä. Toisaalta itse en tikulta, jos vaihtaisin musiikkia, niin siihen en kykene, koska ei minulla ole tietokonetta, niin tikku on vähän hankala ainakin päivittää. No joka tapauksessa niin kaiken kaikkiaan niin loistavan kuulonen lövy ja kappaleet on ihan ok. Mutta loppupeleissä sitten arvostelu sanoo, niin 3/5 sanotaan taas vanhasta muistista tai miten se nyt sanotaan muistista tai siitä, että kun se vaan sattuu olemaan semmonen. Tälleen sateisena musiikkina meneskelee. Muistakaa, Jimbo's Karrake. Ja levyn nimikin on Jimbo's Karrake. Että levy on sama kuin bändi. Mutta näin. Minä palaan asiaan taas. En tiedä palaanko tänään.
Siellä olisi nimittäin Krisiunia ja Behemottia ja ei Behemottia kuin Belphegoria. Itävallan Dead Black Metal orkka, joka on tosi hyvä, paitsi että minä en voi sietää heidän ensimmäistä pitkäsoiton lövyn kanta. Se on niin sairas, että no, se on sairas. Mutta joka tapauksessa näihin kuviin ja näihin tunnelmiin niin jatketaan taas jollain aikaa.